Jos sä katoit mun viime videon tulisesta burritosta, sä tiedät, että mä en helpolla luovuta. Mutta tämä seuraava haaste ei satuta mua samalla tavalla, mutta tää on vielä pahempaa. Varoitus, älä syö samalla kun katsot tätä videota. Seuraavaksi me syödään jotain todella ällöttävää. Tänään on luvassa silkkimatoja sekä ällöttäviä munia, eli fermentoituja munia. Mä en ole varma, pitäisikö näitä kutsua ruuaksi ollenkaan. Aasiassa nämä on suurta herkkua, mutta täällä kotosuomessa nämä on varmaan yhtä pahaa kuin surströmming. Hell no! Burrito testas mun kivunsietokyvyn, mutta nää testaa mun pään. Ja te tiedätte, että mä en helpolla luovuta. Kun mä rupean tekemään jotain haastetta, niin mä teen sen vaikka pakolla. Ja mä uskon vahvasti, että suurimmaksi osaksi kaikkien tulisten ja muiden haasteiden onnistumiseen se on sun päättäväisyydestä kiinni. Ja sitähän multa löytyy. Ja rehellisesti, mä en haluaisi testata näitä tuotteita ja tehdä tätä haastetta. Mutta mulla ei ole vaihtoehtoa. Nämä tuotteet on ollut mun kaapissa jo pitkään ja nyt me testataan ne. Nämä on fermentoituja munia. Näitä mä oon kutsunut ällömuniksi. Ja rehellisesti sanottuna mun mielestä nämä ei näytä yhtään houkuttelevalta. Ja nämä on tullut katsojalahjoituksena, joten mun on oikeasti pakko testata nämä. Ja mitäs tykkäätte mun lätsästä? Mä sain niin paljon kehuja burrito-videolla, kun mä käytin cowboy-hattua, niin mä ajattelin, että näissä haasteissa mä tuun aina käyttää jotain erikoista hattua. Mulla on muutamia kotona jo valmiina, mutta pitää hommata lisää. Ällömunat. Onko nämä oikeasti ällöttäviä vai onko nämä jopa hyviä? Kattokaa nyt tätä. Mua jotenkin ällöttää tää ajatuskin tästä, mut ei auta. Ei mennä aueta. Niin hyvin pakattu. Mua jopa niinku ällöttää tää. Tää ei siis aukee, ei millään. No nyt on kyllä erikoisesti pakattu. En mä tiedä miten tää voisi aueta. Okei. Tää on tosi outoa. Siis käytännössä tää ei haise mitenkään kauhean pahalle. Mutta nää on tosi outoja. Siis tää on kananmuna ihan oikeesti. Fermentoitu kananmuna. Täällä on niinku keltuainen ja kaikki. Okei. Ei tää voi olla paha. N-Y-T. Nyt. Siis näissä on vähän outo maku, mutta en mä nyt sano, että tää on tosi pahaa. Nää on tosi kumimaiset ja tämmöiset hassut. Aika suolasen makusta. Siis mua on jotenkin ällöttänyt ajatuskin näistä ällömunista. Mut ei tää ollutkaan niin paha. Mä en tiedä mikä ennakkoluulo mulla on ollut näitä vastaan. Selvisin siitä. Ja pieni maininta tähän väliin. Nämä tuotteet ei ole Matchmartista, mutta Matchmartissa on tosi laaja valikoima myös aasialaisia tuotteita. Siellä on paljon bullaknuudeleita sekä muita tuotteita, mitä löydät ihan perinteisistä suomalaisista kaupoista, mutta hävikkihinnoin monesti -50% hinnoista. Säästää aika paljon kun tilaa Matchmartilta ja koodilla SUPERI15 saa vielä 15% alennusta yli 50 € tilauksiin. Tää on itse asiassa tosi hyvä diili. Mut nyt
takaisin asiaan. Okei, nyt on ällömunat testattu ja vähän ehkä jäi semmonen outo maku suuhun. Mut seuraavaksi on matoja ja mua pelottaa tää. Koska nää on oikeasti suurta herkkua Aasiassa ja ne syö siellä ihan niinku välipalana. Mut tässä on jotain chilimatoja ja tässä on siis jotain ihan niinku muuta ja en tiedä, mua jännittää oikeesti. Et mitä ihmettä. Ja nää mä oon myöskin saanut, mulle on ostettu nää. Mä en oo varma, että onks nää jostain Kiinasta vai mistä mulle tilattuna. Hieman jännittää. Täällä on oikeasti matoja. Oi. Maistuu. Maistuisiko madot? Mun on pakko syödä näitä molempia. Nää haju on aivan kauhea. Täällä on chili-versio. Täällä on jotain... Siis täällä on jotain... maissejakin. Kattokaa, jossain ne syö näitä. Tää haisee ihan hirveelle. Ei helvetti, mitä mä oon taas mennyt tekemään? Tää ei oo tulista, mutta tää on vielä jotenkin pahempaa. Tulisen haasteen tekeminen on paljon helpompaa kuin tämmösen. Okei, mä pystyn tähän. NYT, nyt. A few moments later. Mä laattasin äsken. Hyi hitto, miten jossain maissa tää oikeesti voi olla herkkua? En voi käsittää. Siis en voi käsittää. Noniin. Sitten pitäis maistaa tää, missä on niinku chiliä ja... Täällä on jotain maissia ja chiliä. Kattokaa. Siinä on chiliä ja siinä on vähän maissia. NYT nyt. Okei, siinä oli vähän potkua itse asiassa. Toi chili vie pois sen ällöttävän maun. Siis nää oli aivan hirveitä. Siis ei tääkään mitään herkkua oo. Mut toi chili vie pois sen ällöttävän maun. Et jos mun jotain pitäis syödä, niin kyllä mä mieluummin tätä söisin, mut ei toikaan mitenkään niinku hyvää ollut. Mut ei mulla oo semmonen olo, että mun on pakko laatata. Siis vaikka nää ei haissu pahalle, niin mä voisin sanoa, että nää on hyvin lähelle Surströmmingin makumaailmaa. Todella pahaa. Ja jossain maissa tämä on suurta herkkua. Munat vai manot? Kyllä mä mieluummin syön näitä munia, mut en mä mielellään niitäkään hirveästi. Vähän kun otti
pienen palan, niin se oli ihan ok, mutta sitten kun otti enemmän, niin tuli vähän ällöttävä maku. Siis oikeesti, tää oli aivan kamalaa. Tääkin oli, mutta ei niin paha onneksi. Tää ei ollut tuskallisen tulista, mutta oli muulla tavoin aivan sairasta. Kumpaa sä söisit mieluummin? Fermentoidut munat vai madot? Vai et kumpaakaan?